No niin, tervepä terve. Pitkästä aikaa taas. Tossa tuli käytyä Rantakylässä nyt treenailemassa uudella Energyllä, joka on nyt vielä valmistumassa, mutta elokuun puolivälissä niin tulee olemaan sitten kansalle auki. Dietti on mennyt ihan hyvin. Suht tyytyväinen on tähän, missä nyt ollaan. Ajankohtaan nähdään tossa pientä tankkaustakin saatiin pitää jo. Paino tuli sen verran jo alas, mutta töitä pitää tehdä jo paljon vielä. Tästä on kunnossa Jyväskylässäkin jo. SM tietenkin päätavoite, mutta ei sitä nyt ilikke ihan läskinä tulla sinne lavalle kuitenkaan. Mutta se siitä. Tää Rantakylän saliini on kyllä aika hieno. Ja tulee olemaan iso ja varmasti sopii reenailemaan. Tässä videossa niin rintaa otin. Sitä oli lähinnä nyt noita laitteita, mitä oli uutta hammeria ja Life Fitnessia ja vähän kaikenlaisia Eleikon räkkiä ja käsipainoja ja sen semmosia. Tää oli aivan huippu ristittää tää pekdekki rinnalle. Tuossa vieressä on tuo avustettu leuveto ja dippikone, sitä en vielä kokeillut. Mutta tosi luonnolliset liikeraat näissä ja taattua jenkkilaatua, eihän tossa niinku voi muuta sanoa. Kutlerin paitakin löytynyt päälle. Energy Webstoresta saapi näitä. Muuten siisti paita. Mitäs muuta? Joo, mä oon tuolla Snapchatissa. Pohjois-Karjala sitten. Siellä on nyt jonkun verran päivitellyt ja on tykästynyt itsekin siihen sovellukseen. Pistäkää seurantaa. Pekka -kotipohja on toi snappi. Mä laitan se tonne videon loppuun vielä. Joo, näitä rintaa, olkapää, ojentaja, reini siis tein tollon. Tää on maanantailta tää video. Hammerin pystärikonetta. Siinä pitäisi olla tuossa selkänojassa niin pieni MS-koroke tuossa selälle, koska toi menee, toi asento muuten vähän huonoksi, mutta sen kun laittaa sen pehmusteen tuohon selkänojaan, niin vaikka steppilauta tai joku, niin silloin liikerata aivan huippu. Tosiaan tuolla salilla on itse kuntosali osiolla niin 1804 tilaa. Kuten huomaatte, tässä näitä oli aika laaja iso tommonen halli. Entisen viilingin ja muiden tiloissa. Slittejä on Hammer Strengthiltä ja Sypeksiltä. Työmiehet siellä. Siellä raksamiehet. Semmonen. Tossa näkee vähän yhtä osaa siitä. Aika laaja. Ja sitten pyörittää. Vipareita. Vipareita sivulle. Ihan vaikka laitteita on vaikka minkä näköistä, niin välillä on ihan hyvä. Tää oikeastaan pääasiallisesti niin vapailla painoilla tehdä. Mitä mä oon nyt tässä kokenut ja muuta, niin mulla on nyt vähän ollut kuukauden päivät tuo oikea polvi kipeänä. En tiedä mistä johtuu. Johtuiko siitä, että aerobisia vai onko sitten yksinkertaisesti lihashuollon puutetta. Mutta on vähän mennyt noin jalkareenit suoraan sanottuna ihan vituiksi. Ei saisi kiroilla. Mutta on sen verran käynyt tuohon kipua. Pikkusen rajoittanut, mutta muuten niin reenit on kyllä kulkenut aika hyvin ja ei siitä valittamista. Joka päivä pitää vaan tehdä nyt kovemmin töitä. Okei, mun paino on niinku hyvissä lukemissa, että ollaan jo periaatteessa sarjassa. Tänään on itse asiassa tasan 80.0 oli tänään torstaina paino. Mutta kyllähän se sitä valuu vielä alas. Eipä sillä nyt. Katsotaan mitä tää dietti tuo tullessa. Ristitalio tosiaan 4 tuolla salilla.
ja Life Fitnessin vehkeitä. Ja tosi niin kuin hyvin luistavia ja silleen sopivasti vastustusapi näistä irti. Dippikoneet sitten tuohon lopuksi kokeilin. Tuolla on kaksi erilaista dippikonetta. On tää Hammer Strengthin vipuvarsidippikone. Tää on hyvä, kun tossa pääsen nojaamaan liikaa eteenpäin, kun se on se toi pehmuste tossa. Ja sitten on Life Fitnessin toi pakallinen dippikone. Sekin oli ihan hyvä. Se on tuossa kohta esillä. Kyllä löytyy vaikka mitä. Tuossa taas vähän kuvailin. Siinä on pohjekonetta ja Hammer Strengthin prässiä, Sypexin vipuvarsiprässiä, Sypexin häkkiä, keho-pärää. Reisikoukistusta istuen vipuvartena, reisiojennusta vipuvartena ja ihan kaikki löytyy. En jaksa edes selittää. Semmosia tosiaan. Nyt lauantaina niin on tuolla Ylämylly Energin pihalla järjestetään tuo Strongman Championshipsin kisat. Kuvataan maikkarille, tulukaahan sinne, on avoimet ovet päivällä. En muista tarkkaa kelloaikaa, mutta keskipäivästä iltapäivään. Niin. Nähdään siellä, mäkin on siellä käymässä. Niin. Katsellaanpa tästä taas eteenpäin. Mä laitan tätä, mä kuvasin jalkareenin tiistailta tuolla Rantakylän salilla ja pistän senkin tulemaan tuohon, että laitellaan se tuossa vaikka viikonloppuna sitten. Hyvä, palaillaan. Moi.